Edellisessä videossani puhuin mielen uudistuksesta ja tässä on vähän jatkoa siihen. Eli silloin kun me tullaan uskoon, niin me uudesti synnymme ja se on meidän hengessä tapahtuva asia. Mutta sitten Paavali kirjoittaa ohjeita meille lisää, että meidän tulee panna pois vanha ihmisemme, jonka mukaan te ennen vaelsitte, joka turmelee itsensä petollisia himoja seuraten, ja uudistua mielenne hengeltä ja pukea päällenne uusi ihminen, joka Jumalan mukaan on luotu totuuden vanhurskauteen ja pyhyyteen. Eli meissä on sielu, eli mieli on myöskin toinen sana, jota voidaan käyttää, ja se tarkoittaa nimenomaan sitä meidän tahtoelämäämme, tunteitamme, järkeä, älyä, meidän mielialojamme. Ja se, että Jumalan sana saa myöskin sitten uudistaa, ja Jumalan sanan kautta me voimme uudistaa mielemme myöskin otolliseksi Jumalalle, niin että hän saa sen uudistaa, ja me todella pääsemme sisälle siihen luvattuun maahan, mitä meille on tarkoitettu. Ja Filippiläiskirjeessä sanotaan näin, että olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Hän nöyryytti itsensä ja oli kuuliainen kuolemaan asti, hamaan ristin kuolemaan asti. Eli jos ajatellaan, että Jeesus oli täynnä armoa ja totuutta, rakkautta ja sääliä, ja hän oli myöskin nöyrä ja kuuliainen, niin siinä meillä on ohjetta meidän elämäämme. Ja roomalaiskirje puhuu hengen mielestä ja lihan mielestä. Sillä niillä, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli. Mutta niillä, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Eli se lihan mukaan eläminen tarkoittaa ikään kuin niiden vanhojen ajatusten ja asenteiden mukaan elämistä. Ja jos ajatellaan näin, että mä muistelen kärsimääni pahaa. Mä ajattelen jostakin ihmisestä, joka on loukannut minua. Ja mua ärsyttää, mitä hän on sanonut. Ja mä pyörin sen asian ympärillä ja tulee itsesääliä ja monenlaisia negatiivisia ajatuksia. Ja mä ikään kuin täytyn kuolemalla. Mutta jos minä yleisestikin voisin ajatella, että kuinka paljon Jumala on mua siunannut, kuinka paljon hän on osoittanut armoa ja rakkauttaan, uskollisuuttaan mua kohtaan, niin silloin mä aina täytyn elämällä. Ja sillä elämällä ja sillä hengen mielellä. Että ihan niin kuin täällä sanotaan, että lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Ja todella Jumalan pyhän hengen avulla me emme itseämme kykene muuttamaan, mutta pyhä henki antaa meille voimaa ja viisautta, auttaa meidän heikouttamme, että me päästään kiinni siitä sananmukaisesta elämästä. Ja todella kuinka tärkeää meidän on oppia erottamaan elämä ja kuolema. Ja monta kertaa meidän ajatukset, ne voi nousta meistä itsestämme, omasta mielestämme. Ne voivat nousta Jumalalta, mutta myöskin sielunviholliselta. Ja on hyvä muistaa, että Jumala aina rakentaa. Hän haluaa aina nostaa. Mutta sielunvihollinen kyllä syyttää ja painaa alas, muistuttaa kaikista rikkeistä ja epäonnistumisista. Ja monta kertaa onkin niin, että me voidaan olla aika sidottuja ja kahleissa monien ajatustapojemme vuoksi. Koska monta kertaa elämässä on ollut monenlaisia vaikeita asioita, hylkäämiskokemuksia, traumoja, monenlaisia epäonnistumisia, pettymyksiä, häpeää, sairautta. Ja elämästä on puuttunut ilo, lepo ja rauha. Ja alemmuuden tunto ja ulkopuolisuus on saattanut rampauttaa meitä.
Ja me saatetaan nähdä itsemme, ihan niin kuin Mefiboset, koiran raatona tai ne 10 ruhtinasta, heinäsirkkoina, kun olivat vakoilemassa luvattua maata. Ja monta kertaa ne tiedostamattomat kivut saattaa johdattaa meidän elämään. Ja me ollaan ikään kuin tottuneita pärjäämään siellä vankilassa. Eli saattaa olla monenlaisia hylkäämiskokemuksia, tilanteita. Saattaa olla pelkoa meidän elämässä, joka panee paulan, että me ei uskalleta, me ei päästä, me ei kyetä elämään niin kuin me tahdottaisiin. Monenlaista häpeää, joka vaientaa meidät, joka laittaa meidät nurkkaan. Monenlaista alemmuuden tuntoa niin, että me ei kyetä elämään täysillä tätä elämää, joka meille on annettu. Ja todella se meidän sielumme ja mielemme, että se voisi uudistua. Ja niin kuin edellisessä videossa sanoin, että eivät nämä asiat ole yhdessä yössä tulleet meidän elämään, eikä ne yhdessä yössä lähde. Vaan se mielen uudistuminen, se on elämän mittainen prosessi. Ja me voimme joka päivä ikään kuin ottaa pieniä askeleita eteenpäin. Ja se, että monta kertaa kannattaa kysellä, että onko mun tahtoni vapaa seuraamaan Jumalaa. Vai ikään kuin onko mun tahto jonkun toisen taskussa. Koska väärien sielun siteiden seurauksena voikin olla, että mä ajattelenkin, mitä joku toinen ajattelee, mitä mieltä hän on jostakin asiasta, miten hän tekisi tässä tilanteessa. Ja mä en olekaan itse vapaa. Ja se, että Jumala on luonut meidät tunteviksi ihmisiksi. Ja ne tunteet on Jumalan antamia asioita meille. Ja ne kertoo viestejä meidän sisäisestä maailmasta. Ja Jumala haluaa, että me osattaisiin ilmaista meidän tunteitamme avoimesti ja rehellisesti. On ne sitten ihastuttavia tai vihastuttavia. Ja me ilmaistaan niitä tunteita sanallisesti, mutta myöskin sanattomasti. Meidän ilmeillä, eleillä, kehon kielellä, kyyneleillä, koskettamalla, sanojen voimakkuudella tai sitten äänensävyllä. Mutta Pyhä Henki meissä tahtoo johdattaa meitä sanan mukaan. Ei pelkästään tunteiden. Ne on hyvästä, mutta niin, että kuitenkin me voidaan kontrolloida niitä. Ja itse asiassa varmin tapa on pysyä aika lihallisena, jos me kysellään lakkaamatta, miltä minusta tuntuu. Koska ne tunteet vaihtelee. Me saatetaan olla kuin vuoristoradas päivän mittaan. Meillä on hyviä hetkiä, mutta sitten tuleekin niitä huonoja hetkiä. Ja me ei voida pelkästään tunteiden mukaan elää tätä elämää. Jumala on antanut meille järjen ja älyn. Ja hän tahtoo, että me käytetään niitä. Mutta ettei meidän järki rajoita meidän uskoamme. Koska Jumala on kuitenkin yliluonnollinen Jumala. Ja hän tänäkin päivänä hän parantaa, hän eheyttää, hän tekee ihmeitä ilman määrää. Ja niin kuin sana sanoo, että kaikki on mahdollista sille, joka uskoo. Tunnemuistot sävyttää hyvin paljon, mitä me menneisyydestä ajatellaan. Ja ne saattaa saada meidät suhtautumaan väärin uusissa tilanteissa ja tulkitsemaan asioita väärinpäin. Esimerkiksi niin, että joku ihminen vaikka on loukannut minua. Ja sitten mä saatankin tavata hyvin tämän kaltaisen ihmisen jossakin muussa tilanteessa. Hän muistuttaa joko ulkoisesti tai jollakin tapaa käytökseltään tätä ihmistä, joka mä oon loukannut. Niin mä saatan hyvin automaattisesti suhtautua tähän ihmiseen hyvin negatiivisesti, vaikka hän ei ole mitään mulle väärää sanonut eikä toiminut. Mutta ne vanhat muistot ikään kuin sävyttää mun elämää ja saa tulkitsemaan asiat ihan väärinpäin. Eli tämä meidän mielemme on hyvin moninainen kombinaatio ja jotenkin onkin niin tärkeää, että me todella voitaisiin oppia elämään Jumalan sanan mukaan. Ja aivan niin kuin siellä kolossalaiskirjeessä sanotaan, että Kristus meissä kirkkauden toivo.
että hän saa kasvaa meissä, meidän elämässämme. Ja se, mikä meissä on sitä vanhaa, niin se voi sitten pikkuhiljaa väistyä. Ja kuitenkin jokainen meistä on vastuussa omasta elämästään ja omista sanoistamme. Ja niin kuin monta kertaa on sanottu, että Jeesus on meidän veneessämme, mutta meidän itse tulee soutaa. Ja ihan tähän loppuun mä haluan lukea vielä Efesolaiskirja 3 muutaman rohkaisevan sanan. Että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne, niin että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus ja korkeus ja syvyys on, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, että tulisitte täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Mutta hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verroin enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa.